Koska mä oon hyvin alussa tässä, niin mä joudun kyselemään vähän tyhmiä kysymyksiä, mutta onneksi ilmeisesti siellä on nyt porukkaa, joilla on enemmän kokemusta tästä pelistä. Mutta siis tässä mun... Siis kun mä sitä mun... Sitä niinku... Sitä, mikä mä... Vittu, mulla on taas tää sama mikä oli eilen. Mä en osaa puhua suomea. Hetkinen. Sitä mun piti kysyä, että siis kun mä loin nyt uuden maailman, niin ei ole olemassa semmoista, ilmeisesti semmoista kiinteitä yhtä karttaa, vaan nämä kartat on erilaisia, koska mun main gameissa tässä ei oo vettä. Mun main gameissa tossa ei oo mitään helvetin puroa. Ei saatana, tää niinku just... Piu! Mind blown! Okei, tästä tuli just niinku... Apua! Helvetti, menee helvetti! Minä en oo valmis. Menee sinä lortto helvettiin. Haloo! Siis mä en jaksa rakentaa ite niinku silleen alusta asti, että mä ehkä just etin jonkun tämmösen... Tännehän minä en sitten halua tosiaan mennä, tämä ei kuulosta yhtään hyvältä. Okei, tähän mä nyt... Mun pitää rakentaa talo, mut mun pitää rakentaa... Meneetkö? Turn back, this is a dangerous place. Vittu, kyllä mä nyt sen tiedän. Siis mun eilinen ihan helvetin iso ylpeyden aihe, kun mä yöllä vähän pelasin tätä tuon Strayn jälkeen, niin siis jumalauta, mä pieksin peuran mun nyrkeillä. Mä menin ja löin sitä. Oikeesti voispa elää tommoista trollielämää. Silleen, haloo, mulla on nyt tässä tämmönen business, mun täytyy nyt juosta tänne ja katsokaa, minulla on thick butt. Oho, no nyt kyllä. Minun seinät menee maa alle. No ei se haittaa, vaikka mulla on tommonen helvetin mäki tuolla minun asunnossa. Katos helvetti, mullahan näkyy minun talosta läpi. Ne pikkuvikoja. Koska jossakin mun pitää kuitenkin nukkua. Mitä? Apua! Ei perse! Ei vittu tukehun! Nyt kyllä iski. Joo, ei. Mä kuolen. Mä vittu kuolen. Ei, mä kuolen. Ei vittu. Mitä vittua ne on mun katolla? Jumalauta, apua! Mä oon tässä. Mä oon täällä turvassa. Mulla on ihan vittu sama, vaikka ne hajottais kaiken muun tosta talosta. Mä korjailen täällä kaikkea. Mene pois! Mene pois! Pois minun luota! Pois sieltä katolta! Se ei oo sun paikka! Etkä mene sinne sisälle! Jumalauta, ovi kiinni tai tulee tommosia helvetin kutsumattomia vieraita perkele. Aina niinku hajotti täältä yhden katon. Vittu mitä kulli. Eikö hajotti? Tuu pois sieltä! Miksi mä en pääse tonne? Eihän mä pääse tosta eroon, jos se vaan meukkaa tuolla mun katolla. Eilen hyökkäs Medowsissa trollikimppuun, kun mä hakkasin puuta. Ihan sillä mä oon tässä nyt kauhuissaan. Mikäs vittu se sinä olet, saatana? Kuka antoi luvan tulla tänne? This is my swamp! Haloo, kaadu jo. Älä kaadu tänne! No edelleen mä en niinkö... Mikä vittu sinä olet? Ei nyt se on mun talossa sisällä! Kuka saatana on tullut vaan tulla tänne? Hei, täällä kuuluu pelottavia ääniä. Vittu mä oon jumissa. Hei! Haloo! Mä jumis! Mä kuolen kohta, kun tuo puu tippuu mun päälle varmaan. Ei tippunut. Tää varmaan kaatuu mun päälle, salee. Haloo, mä oikeesti melkein kuolin! Mä en niinku läpäällä sanoa, että tyyli toi puu kaatuu mun päälle, niin ei vittu, mähän oikeesti melkein kuolin tohon. Mä en niinku ihan tosissaan haluais kuolla siihen, että mun päälle kaatuu puu, koska niinku se on jo niinku next level idiotismi ja mä en oo idiootti yleensä.
Missäs mä olen? Onks mun koti täällä? Onko tuo minun koti? Tuolla on tuo alkupaikka. Onko mun koti? Onko tuo minun koti? Onko se... Tuo ei oo... Onko se minun... Se ei oo... Ei se oo minun koti. No mikäs vitun mökki se tämä on? Kävinks mä täällä jo? Vittu, se on taas se sama vitun mökki. Ime persettä! Onko täällä yö? Ei. On! Mikä helvetti tuo? Kuka olet? Halo? Ei näytä kovin kutsuvalta. Minä otan nämä. Elkää nyt juokse. Minä en tee teille pahaa, minä vaan vähän lyön teitä kirveellä. En minulla nyt ole semmoisia aikaa, mun pitää hakata puuta ja minun pitää tehdä nuolia, että mä pääsen ampumaan nuolia, että mä pääsen ampumaan peuroja. Vittu, että oli vaikea muodostaa tommonen lause. Voitko tulla helvettiin sieltä katolta? Mitä? Miksi näitä näin monta? Etkä mene sinne minun taloon! Hemmetin lunttu! Mä ammun tuota perseeseen. En mä osunut siihen. Voisinko pikkuhiljaa vaikka olla rested? Kiitos. En oo mitenkään silleen kärsimätön näiden asioiden suhteen, mutta niinku vittu, voisiko asiat tapahtua niinku näin? Silloin kun minä haluan, että ne asiat tapahtuu, eikä silleen, että no minä jään tänne vähän munimaan, niin katsotaan sitten. Mut niin, mulla oli vähän semmonen uhkarohkea olo, mä ajattelin, että pitäisikö mun vähän käydä kurkistelee, että mitä tuolla... Minua tämä Black Forest aina jännittää, siis niinku, no joo, siis mua niinku... Varsinkin nyt kun on niinku uusi ukkeli ja uusi maailma, niin tää on aika jänskä. Yes, I'm not ready for this. En ihan tiedä, olinko minä tähän vielä valmis. Katsotaan mitä me löydetään, koska tämä on jännittävä. Ja siis... Mitä helvetti? Siis tämä pieni spädä tässä. Tässä on Black Forest, ilmeisesti. Ja minä oon tässä kauhistellut helvetti koko päivän. Koko päivän. Elikkä siis peräti ehkä puolitoista tuntia. että en minä perkele uskalla mennä sinne, että jumalauta, siellä on varmaan joku kunnon pillu, joka hyökkää kimppuun. Ja sit toi on tommonen metri kertaa metri alue. Eikä siellä ole edes trollia. Miksi mun pitää olla tämmönen helvetin nössö ja pelata asioita etukäteen ennen kuin mä oon ottanut asioista vähän silleen selvää? Hei, tuolla on lokki! Mä haluan sen. Minun lokki. Siis mä katoin saatana sekunnin muualle. Vai pelkääks nekin tulta? Pelkääks nää kaikki tulta? Tää vittua, tyyppi vaan otti vauhtia silleen, että joo mä saatana seivästän sut. Hei, tosi kiva. Dösät ei kulkenut, tuli vauhdilla. Seivästän, saatana! Hei, mulla on kylmä! Haloo! Palelee! Äkkiä kotiin! Säälittävän pikku Black Forestin läpi. No en edes mennyt sen Black Forest. Meninkö? En. Tervetuloa. Puolen metrin metsään. Missä hasis leijuu ilmassa. Siellä tapaat kaikki vanhat tussut. Ja hassuskarhun nimeltä. Anal rasvakeitin erite rastas. Paras STP. Siis no... Mä luulen, että mulla on vähän sellaista niinku... Mä en oikein siis tiedä tarkalleen, tai siis... Mä tykkään tosta selleneestä, missä on se niinku Aponicaisen Lazy tehty. Ja sit niinku... mikä se on se Heliumin tankotanssi, ihan vitun kova. Siinä on just tossa vittu kaikki veneeseen, muumy, nuusamamma, niisumuikkunen, nuuskaneiti. Mulla siis mun pikkuisen nimenä mun puhelimessa nuuskaneiti. Sitten siis ihan tää niinku yksi mun uusimpia tuttavuuksia, elikkä siis toi Muumipappa sinuuttelee vitun kultaa. Mä tein siitä niinku kouluun audiovisuaaliselle kurssille siis analyysin. Analysoin vittu sinä tuuba paskaa. Apua! Perse! Jumalauta, minä en edes nähnyt sitä! Ei! Ei vittu, mistä heille... Apua! Vittu paniikki päällä, mistä helvetistä se tuli? Mihin vittu mä nyt eksytän sen täältä? Ei saatana, okei siis mulla... Vittu, minä hukuun! Älä vittu nyrkkeile ilmaa, saatana kusipää!
Joo, kyllä siis tää on se niinku kaikki... Oikeesti, vittu mä oon niin lähellä mun kotia, että mä ja tuolla on Black Forest tuolla toisella... Kaikki mun elämän valinnat on tuonut mut siihen pisteeseen, että jättiläismurfi tulee ja niinku... En mä tiedä, saatana se varmaan istuu mun päälle tuolla sen vitu thick as fuck perseellä. Oikeesti. Mä en saa sitä eksytettyä vittu mihinkään. Mä en tiedä mihin mä vien sen. Mä teen. Mä en tiedä mitä mä teen. That booty though. Mä oon jo ikinä pelottanut noin paljon yhtään mikään, jumalauta. Eihän se mene tuhoamaan mun taloa. Vittu se Sale menee tuhoamaan mun talon tyyliin. Siis se on Sale astunut mun talon päälle tyyliin. Tai istunut, koska sillä on thick as fuck perse. Eikö siellä se lompostelee edelleen? Kaveri hei. Voitko painoa vaikka helvettiin sieltä? Mitä touhuat? What you doing? Mitä hän suunnittelee? No ei nyt jumalauta. Mä en ollut valmis kuolemaan jättikokoiselle smurfille, jolla on kadehdittavan thick ass. Mut mä oon silti vähän utelias siitä, että mihin se meni. Ei vituun kulli nyt. Vaikka mä en tiedä yhtään, että mihin suuntaan mä oon menossa, mihin mun kannattais. Lää vittu nakkele mua asioilla. Mistä helvetit se repii ton kiveen? Niin no toisaalta varmaan sieltä perseestään. Ai vittu, mulla ei oo staminaa, voi perse. Tää ei nyt mene yhtään silleen niin kuin mä suunnittelin. Mä haluaisin saada ton tapettua kuitenkin. Tai siis en mä ehkä tätä nimenomaista yksilöä, mutta jonkun trollin. Apua! Vittu se on liian lähellä! Aivan liian lähellä! Vittu se on ihan liian lähellä! Vittu se smurfaa mut hengiltä tuolla sen perseellä. Ei vittu! Ei vittu! Mun bovi hajos. Saanko mä vitun nopeasti mentyy kotiin korjaamaan mun boviin? Mihin se meni? Uskallanko mennä kotiin? Seuraaks mua sinne? Mihin se trolli meni? Mulla nyt oikeesti... Siis... Se ei niinku... Sille ei jäänyt paljon HP:tä, niin mä tyyli oisin saanut sen vaikka tapettua ehkä, jos mä oisin oikein reipas ollut. Mut pakko pitää tämmönen pikku välibreikki täällä kotona, koska täällä mä olen turvassa ja mikään ei voi mua satuttaa, paitsi kohta, kun kuitenkin tulee varmaan ilmoitus silleen, että oh, the forest is moving, silleen haistakaa nyt oikeesti paska. Minä haluan löytää sen trolli. Nyt... Vois vaikka syyä ensin. Mihin se meni? Onks kellään mitään muistikuvaa, mistä suunnasta mä just juoksin takas kotiin? Koska mulla ei oo. Tulinks mä niinkö... Musta tulin niinku täältä päin, ehkä. Eihän se nyt silleen... Voiko se olla sit silleen, että se on nyt tässä välissä tyyliin niinku piiloutunut jonnekin? Vai onko se nyt tuolla silleen, että mä nyt hengailen ja katselen maailmaa ja oottelen, että mä menen oikeesti niinku tuikkaamaan sille jonkun Lego-palikan perseeseen. Ja se on kuitenkin suht... Miten se sanotaan poliittisesti korrektisti? Isoluinen. Niin mä uskon, että se pitäisi olla aika helppo löytää täältä jostain. Niin suhteellisen massiivinen, hyvin syönyt yksilö on selkeästi ollut ruoka-aikaan kotona. Tai sitten, jos se ei ole ollut ruoka-aikaan kotona, niin se on ollut kuntosalilla. Vetäis jotain tyyliin, en mä tiedä, Romanian deadliftiä. Perusmaastavedot, koska niinku tommonen perse ei synny itsestään. Sillä niinku squat game is strong. Hei, no nyt on kyllä tosi paha hetki alkaa sataa ja vielä ukkone. Voi jumaa vitun perse. Haloo, trolliystäväni, missä on
vitun fikki perseesi. Ja näin tapetaan peura. Okei. Trolli, missä sä oot? Selkeästi mä oon ite siis sen verran sokea, kun mä en sitä äskenkään niin tosiaan huomannut ennen kuin se oli tyyliin niin mun kyljessä kiinni ja tyyliin istumassa naamalle tai jotain. Siellä! Miksi se vaikuttaa? Oi vittu. Miksi se vaikuttaa, että se on hiilannut? Menee pikkusen liian lähellä minua. Elää heittele minua asioilla. Se ei oo kovin kohteliasta, ystävä hyvä. Siis tää on varmaan legit, niinku missään pelissä ikinä, mitä mä oon pelannut, tää on ollut jännittävin taistelu ikinä. Niinku vittu ukkonen ja sitten toi on tommonen niinku 4 kertaa mun kokoinen ja sit siellä on vielä niinku 17 kertaa parempi persekko mulla. Niin Ja nyt mulla on kylmäkin vielä. Mä oon jumissa! Mä oon jumissa! Mä oon jumissa! Jumalauta! Kuole jo! Kuole jo! Vittu tää tyyppi väistelee mua! Oikeesti mä en voi osua siihen enää! Katso!